Pikkuveli antaa minulle aamusuukon ja halii minua. Minä harjaan pikkuveljen hiukset hänen omalla pikkuharjallaan. Pikkuvelle tulee portaat alas takaperin, mutta minä kuljen oikein. Minä olen iso tyttö. Onko sä iso tyttö? Olen opettanut pikkuveljelle monta leikkiä. Hän koettaa aina tehdä samalla tavoin kuin minä. Ne taputtaa, ne on taputusleikki. Minä peittelen pikkuveljen vuoteeseen. Hyvää yötä, pikkuveli. Nuku hyvin. Syöttää sorsia. Tässä monesti on tosi paljon niitä. Ja ne on hirveä kesyjä. Mutta tässä ei ole ihan muutama ja ne tuntuu vähän aremmilta. Vahteista metkoi kastu. Voi hyvä, kun sanoit. Me ollaan Vellan kanssa ulkoiluttamassa. Vella löysi tämmöiset ihanat vanhat nukeenvaunut. Semmosesta lahjahopipaikasta osti. Me tultiin sitten kävelemään. Ei, kun ne on sun ihan omat. Ne on nyt ostettu, ne ei ole lainassa. Niin, tultiin ulkoiluttaa, käyttää nukkea ulkona ja samalla katsoa vähän, mitä sorsille kuuluu. Me tultiin tähän meidän pihalle ja täällä on niin ihana sää. Oikeesti mulla on siis tämmönen teepaitamekko, eikä todellakaan nyt kun mä oon tässä talon edessä, niin missä ei tuule ollenkaan, niin ei oo yhtään kylmä. Ihanan lämmintä. Mä otin mulle vissyä ja sitten mä olin ostanut kaupasta tommosia pieniä sitruunoita, mitkä voi syödä kuorineen. Mutta ne oli aika kirpakoita silti, vaikka se kuori on tosi semmonen makee, niin mä laitoin niitä tähän mun vissyyn sitten koristeeksi, kun ne antaa vähän makuakin. Mä oon nyt viime päivät yrittänyt etsiä meille uusia puutarhakalusteita. Nää on jo varmaan yli 10 vuotta vanhat ja nää on ihan kivat. Tällä ei tässä just tässä etukuistilla, mutta tähän haluaisin jonkun semmoisen sohvaryhmänkin. Tai sitten semmoset aurinkolepotuolit, missä ottaa aurinko, koska meillä ei ole mitään semmoista, missä voi niinku löhöillä. Että nää on aika semmoset jäykät, missä istuu, niin mä haluaisin jotkut semmoset. Mutta on hirveästi kaikkia vaihtoehtoja ja valintaa ja hirveän vaikeaa päättää. Että mitä ottaa. Ja sitten me aina ollaan suunniteltu, että kun ne menee silloin syksyllä alennusmyyntiin, että sit ostais valmiiksi. Mut sit jotenkin, kun sit odottaa jo talvea ja niinku, niin sit se aina jää ostamatta. Kun silloin ne on monesti niin hyvissä tarjouksissa, niin pitäis kyllä ostaa silloin. Nyt ne on taas aika kovissa hinnoissa, mutta semmoset me kyllä tarvitaan, niin mun pitää vähän nyt katella niitä. Ois kiva kyllä, että ois ainakin kaksi semmoista. Et sit jos haluaa vaikka jonkun kanssa sinne löytää ja ottaa vähän aurinkoa tai muutenkin, että on niinku kivempi silleen vähän levätä, koska nämä on just niin jäykät nämä meidän nykyiset. Ja näissä vähän maalilohkeilleen, mutta nämä nyt saa helposti hiottua ja maalattu uudestaan. On kyllä niin ihanaa, kun tulee kesä. Tänä vuonna mä oon odottanut kesää enemmän kuin varmaan ikinä. Mm. Onko hyvää jäätelöä? Joo. Meillä joutuu pitää kurahousuja päällä, kun meidän piha on niin märkä ja se on vähän semmonen mutavelli, niin vaikka on lämmin, niin se joutuu pitää niitä, muuten sen vaatteet on ihan märät. Sana pyytää ne itsekin, kun sitten pysyy vähän niin kuin kuivempana. Nyt on jätskitauko. No, tää on vanilja. Joo, se on sisältä vanilja. Mm.